Ja ensimmäiseen starttiin kuusi poikaa, Alpi Pääkkönen, Joonas Levänen, Antti Lehmonen, Jimi Kallio, Mikki Rinkinen ja Mikael Ristiluoma. Siellä on kaksi Multian kaveria ja sitten vierailijoita, iso joukko, eli Alpi Pääkkönen ja Antti Lehmonen, 53 ja 55 numeroilla Multian poikia, sitten Savon Dynamo edustaa Joonas Lehvänen 54 numerolla, Lempäälä ja Jimi Kallio 56 numerolla, Mikki Rinkinen 57 Kensua ja Mikael Ristiluoma 58 tamperilaispoika. Siellä liutaa vauhdilla välillä kylillä ja välillä eteen ja taaksepäin, mutta voittaja, tämä erään voittaja on tulossa suoraviivaista kohti maalia. Se on Joonas Levänen, Savon Dynamon mies, ja aika Dynamo olikin tämä Joonas, kun tuli 50 metrin erolla ykkösenä maaliin. Sitten on Mikki Rinkinen, Kensun poikia. Kakkosena maalissa, kolmossijasta käydään tiukkaa taistoa, kuinka käy, ja niin siinä sitten meni Jimi Kallio ohi juuri tuossa. Peräti 16 poikaa tässä sarjassa. Voitto meni Savon maalle, Savon Dynamon Joonas Levänen putkutteli voittoon ajalla 31,6. Kakkosena Multian Kaapro Purokuru 38,6. Ja kolmantena Kensun Mikki Rinkinen 38,7. Nämä palkinnoille, neljäs oli Eetu Rissanen, viides Samu Vertanen, kuudes Juuso Kolliin, seitsemäs Santeri Lehtomäki, kahdeksas Jimi Kallio, yhdeksäs Alpi Pääkkönen, kymmenes Mikael Ristiluoma, 11 Jose Laajanaho, 12 Joni Pennanen, 13 Emeli Kivinen, 14 Toni Ainasto, 15 Tommi Ohraho ja 16 Antti Lehmonen. Sisäradalla Jussi Lahtinen, sitten Kai Immonen, Janne Mononen, Tuomas Porttiin, Timo Rinkinen ja Antti Lehtinen. No niin hei, katsomaan kun miehet taistelevat. Näin nousi Savu pamahti pistooli ja matkalla on 200 metrin M-finaali. Jussi Lahtinen alkuerässä 22.8, viime vuoden maailmanennätys aika 22.4 ja katsotaan mitä siellä tulee nyt. Eikö vaan sieltä tulee sitten 140. Jussihan se oli kuitenkin, joka tuon voiton otti. Jussi on, näin on tyytyväinen mies, voittajana maalissa ja myös palkinto korkealla Jussi Lahtinen. Hopeaa Kai Immonen ketkupolkasta 23.5. Äsken tuli kultaa, nyt tuli hopeaa. Pronssia saa Janne Mononen, ketkupolkamies. Hänkin tuo pääkaupunkilaisseudun seura 23,7. Janne Mononen, pronssilla. Se oli miesten kilpailu tuossa ja sitten siirrytään naisten finaaliin. 200 metriä matkana naisillakin. Mukana Elina Lehtonen, Multian team, 125 numero. 126 Hanna-Kaisa Koppelamäki, Multian team. 124 Maarit Salovirta, Leppövirran urheilijat. 122 Minna Lappi, Multian team. 141 Niina Koponen, Savo Dynamo. Ja 142 Marika Moilanen, Savo Dynamo. Ja sieltä sitten tullaan. Ja näin tullaan Maarit Salovirran johdolla. 124 numerolla Maarit Salovirta ottaa tässä ylivoimaisen maailman mestaruuden. Kakkoseksi 122, sitten 126, eli kakkonen Minna Lappi. Multian tiime, kolmantena Hanna-Kaisa Koppilomäki. Niin oli naisissakin. Maarit Salovirta, Leppäviran urheilijat, potkutteli voittoon ajalla 25.5. Maarit Salovirta. Näistä kakkonen tulee Multialta, Minna Lappi, 26.9. Se on niinku se pääjuttu, siellä vedetään ihan samaa vauhtia monta kertaa. Ja pronssia myös Multialle, Hanna-Kaisa Koppelomäki, 27.8. Onneksi olkoon. Kerronpa muutkin tulokset. Naisissa oli neljäs Multian Elina Lehtonen 28.1, viidentenä Savon Dynamon Niina Koponen 29.1 ja kuudes Marika Moilanen. Savon Dynamosta hänkin 31.1.
Miesten kärkikolmikon jälkeen neljäs oli Kensun Antti Lehtinen 24.5 viidentenä. Ketku Polkantoma Sporttiin 24.9 ja kuudes Kensun Timo Rinkinen 25.2. Se oli siinä tämä kilpailu. 1.58.42. Voittaja Niina Koponen. Hopea Jaana Virkamäki, Tampereen nainen, 2.11 ja 19. Silläkin pistettäisiin Janne Holmeen vielä koville maratonilla tuolla ajalla. Ja kolmantena sitten semmoisella kansallisen tason maraton ajalla Marika Moilanen, Savo Dynamo 2.24.46. SM-maratonilla tuollakin uskaltaisi luvata melkein mitalin. Onneksi olkoon. Ja vielä nuo kirjekuoret. No niin, ja sitten on kunnanjohtajan näitä ikävämpiä virkavelvollisuuksia. Viran puolesta on kaikkea tehtävä ja valitettavasti sitten tämmönen urakka on tänään sattunut eteen, mutta ehkä siitä Unto-Juhani selviää. Siitä voi ottaa taputusten kerran. Näin se sujuu. Näin, hyvä. Sitten Niina Koponen, oletko paikalla? Voisit tulla hakemaan tuon komean ikuisesti kiertävän naisten maratonin kiertopalkinnon ja siinä Niina taitaa tullakin. Ja näin saatiin tuo melkein unohtumaan päässyt pytty jakoon. Se oli kilpailun tuoksinnassa jäädä jakamatta, mutta sen ansaitsi eilisellä komealla maraton suorituksellaan Savo Dynamon Niina Koponen. ME-nainenkin tässä lajissa. 5.02.5 on voittoaika. Hopeaa toi multialle Hanna-Kaisa Koppelomäki, 5.31.1. Ja pronssia Auli Suomalainen, multian naisia hänkin, ei enää tyttösiä, 5.31.5. Lämpimät onnittelut. Aivan.